se antaa merkki ääni, että se liikkuu. Siinä. Ja take-off-hiipperi TCI, eli lentolähtötehot 2.19. Tää on kysynä. Äsken moottorista. Ensin siivekkeet, vasen ääriasento ja sitten oikea ääriasento. Tuolta näkyy hydraulipaineissa pientä muutosta. Sieltä tulee siivistä spoileri tulos ajoittain, kun pannaan ääriasentoon, niin siitä näkee niiden toimia. Ja sitten jos pidät vasemmalla kädellä ratista kiinni siitä ja nyt poljet jommankumman jalan ensin pohjaan, noin, ja sitten toinen jalka. Eli jalka riittää hyvin. Joo. Molemmat kädet ratille ja nyt pidät vaan jalkaponkimilla koneen keskilinjalla. Ja huomaat, että se on aika herkkä. Ja kone on ilmassa, mutta telineen ylös. 15 on se ohjearvo, että siinä viet sen jotain. Ja 1500 on vähemmän vähän tehoa tosta. Voiko tällä esimerkiksi sakkausta kokeilla? Joo, kyllä. Siis... Katsotaan mitä se pitää sillä. Vai direktorin kanssa vai ilman? Ilman. Tässä 70 solmua on meidän miniminopeus. Vähän lisää tuon tekoa. No. En anna vajota yhtään. Nyt nostan nokkaa pikkusen, ettei mene yhtään tuon limun alla. Siellä ei ole hirveästi varaa alle mennä. Jos vaan toisen käden kaasulta vielä, niin kohta voitte, että mä sanon sit kun vedät kaasut kiinni, niin. Ja sit kun oot vetänyt kaasut kiinni, niin pieni kiristys ratista, niin pikkusen vedät. Nyt on 50 jalkaa. 30, 20. Nyt vedät kaasu rauhassa kiinni, näin. Nyt pidä siinä vaan, no. Noin, siitä tuli spoilerit ja nyt lasket nokkaan. Nokkapyörän alas vielä. Noin, ja nyt ota reversi. Vedät siitä. Ne on ei, ota tosta noin. Ja nyt vedät vaan taakse. Vedät taakse siitä ylös. Ja jarrut tiedät, missä jalka jarru. Joo. Oikein nätti lasku. Vai mitä? Joo, oli. Kone jäi korjauskelpoiseksi. Vinkin jäi. Joo, ja siitä vaan reversit pois nyt. Ja lähtöpaikalle. Joo. Tuutsä koittaa? Joo. Miehitään hyvin heittää samanlainen lenkki tästä, niin, niin se on keskilinja ja se nuoli on yhtenäinen. Ja tännysi, että panelle. Se on pieni. Okei, no nyt mä otan tosta noin thunderstormit pois ja sitten muutenkin valo pois. Ja... Kauhusta mä äsken huomannut, että nyt kyllä kävi. Tässä melkein vois, jos äsken lähtien pimeinen, niin vois lentää vähän. Lisää valolla, niin mä tällä kuvaa aha. Näkee sitten no vähän hei, paremmin. Nyt yksi mistä me saadaan täältä niin kuin himmen. Täällä, se on sulla siellä vasemmassa laidassa. Noin. Mä vähennän tehoja nyt. Joo. Aika matalalla. Nosta pikkusen nokkaa, nosta vaan. Ja nyt sinne 2-3 astetta horisontin päälle. Nyt. Tässä. Nyt pidetään. Päästään laskuun tästä. Joo.
tähän nostan nohkaa pikkusen ihan pikkusen. Mä lähden kaasut kiinni tuossa. Nyt ei tehdä taas mitään hengittämättä. Siinä samassa. Nokka alas. Joo, nokka alas. Ja tuota, siitä jos otat reversit nyt, siitä vedät taakse vaan reippaasti. Noin, ja jalalla pidät radalla niin ja noin. Ja sitten kun menet ennen kuin rata loppuu, niin ruvetaan jarruttamaan. Nyt voit ruveta jarruttamaan. Niin sen. Siis ysihän oli kaikin puolin miellyttävä lentsi, se ohjaus oli tarkka ja sanotaan, että se meni just minne sä halusit sen. Siitä mä, se oli ja yksi, mikä mun mielestä ysis on hieno verrattuna moneen muuhun koneen, tässä oli kunnon ratti. Tämä on niin kuin oikein, no kato, se on ihan oikein niin kuin jämäkkä. Kyllä, oikea lentokone ohjauslaite. Niin, joo. Ihan pieniä korjauksia. Heti kun toi suunta ja vajotaan jompaan kumpaan laitaan tuosta lokalaiserista, niin korjaa heti. Pieni joo. Korjaus on helppo tehdä. Niin... Joo. No. Ja tosta sitten. Eli toi tulee. Noin. Noin. Ja sitten lähtee auki siitä pyörään. Noin. Ja nyt kyllä. Sitten täältä kun vapautat tämän taka-asentoon, tämän hipun, niin silloin tuoli siirtyy eteenpäin. Voit ottaa tosta kiinni vaikka ja vetää. Noin just.